Kestävä yhdyskuntaohjelman taustalla oli ajatus, että suomalainen teollisuus, rakentaminen ja yhdyskuntasuunnittelu joutuvat väistämättä kohtaamaan kestävän kehityksen vaatimukset. Kaupungistuminen, väestönkasvu ja ihmisten liikkuvuus tarkoittavat, että rakentamisen ja korjaamisen tarve jatkuu. Energian ja materiaalien niukkuus sekä huoli ilmastonmuutoksesta ovat johtaneet kiristyvään lainsäädäntöön. Muutos tuo liiketoimintamahdollisuuksia kestäville ratkaisuille ja palveluille, joilla odotukset täytetään. Se, minne ja miten yhdyskuntia rakennetaan, vaikuttaa kulutukseen ja ympäristökuormitukseen pitkälle tulevaisuudessa. Ratkaisuja tarvitaan energiatehokkuuteen, uusiutuvan energian käyttöön, toimintojen sijoittumiseen sekä päästöjen ja jätteiden vähentämiseen. Kestävä yhdyskuntaohjelmassa kehittämisen painopistettä on haluttu siirtää yksittäisistä teknologioista ja rakennuksista yhdyskuntien tasolle. Projekteissa korostuu monitieteisen osaamisen ja eri toimialojen yhteistyön tärkeys. Olemme rahoittaneet 5 vuodessa yli 200 yritysten, kuntien ja tutkimuslaitosten projektia. Ohjelma on tuonut yhteen eri alojen asiantuntijoita ratkaisemaan kestävän kehityksen haasteita. Kestävä yhdyskuntaohjelman pääteemoja ovat olleet maankäytön suunnittelu, energiatehokas rakentaminen ja uusiutuvan energiantuotannon integroiminen rakennettuun ympäristöön. Projekteissa on kehitetty uusia toimintatapoja, kumppanuusmalleja ja kaupunkisuunnittelukonsepteja maankäytön suunnitteluun. Aurinko-, bio- ja geoenergiaratkaisuja, jotka mahdollistavat vähäpäästöisten ja energiaomavaraisten alueiden ja rakennusten toteutuksen. Lähes energiaomavaraisia asuintaloja, toimitiloja, liikerakennuksia ja palvelurakennuksia. Innovatiivisia hankinta- ja rakennuttamisprosesseja, joissa huomioidaan energia- ja ekotehokkuustavoitteet ja edistetään kestävää kehitystä. Ohjelmassa on rahoitettu myös yhdyskuntatason jätteenkäsittelyratkaisuja, kutsujoukkoliikenteen teknologiaa, energiatehokkaita valaistusratkaisuja ja palveluita, jotka tukevat kestävää kehitystä. Viime vuosien aikana on tapahtunut merkittävä asennemuutos kestävään kehitykseen suhtautumissa. 10 vuotta sitten suurin osa yrityksistä ja kunnista suhtautui näihin asioihin vielä suhteellisen yliolkaisesti, mutta nyt kestävän yhdyskuntaohjelman aikana yhä useampi yritys ja yhä useampi kunta on ottanut nämä kysymykset osaksi omaa arkipäiväänsä. Yhdyskuntien ja rakentamisen liiketoimintaympäristö muuttuu koko ajan sekä haastavammaksi että mielenkiintoisemmaksi. Liiketoiminta kansainvälistyy, kilpailu lisääntyy ja samalla mahdollisuudet kasvavat. Meillä Suomessa hyvin toimivana suhteellisen pienenä markkina-alueena on erinomaiset mahdollisuudet nostaa itsemme maailman kärkeen tällä osaamisalueella. Kestävä yhdyskuntaohjelman hankkeissa on luotu huomattava määrä uutta osaamista ja uusia valmiuksia alan toimintatapojen muuttamiseksi. Yhteistyö yritysten, kuntien ja tutkimuslaitosten kesken on ollut hyvin kiinteää, ja tuloksia on nyt jo menestyksellä sovellettu sekä aluetasolla että rakentamisessa. Kestävien yhdyskuntien toteuttamiseen tarvitsemme jatkossakin tahtoa, kunnianhimoa ja johtajuutta. Asukkaiden ja käyttäjien asema tulee vahvistumaan yhdyskuntien suunnittelussa. Visionääriset kaupungit ja kiinteistön omistajat voivat toimia muutoksen moottorina. Työ ei lopu tähän. Haastamme kaupunkeja ja yrityksiä jatkamaan kehitystyötä älykkään rakennetun elinympäristön hengessä.